Arvokkain luonnonvaramme puu on karsittuna ja aistinvaraisesti tarkasteltuna hyvin samankaltaista massaa. Puun arvoon vaikuttavat laatutekijät piilevät kuitenkin kuoren alla ja paljastuvat vasta sahauksen jälkeen. Tällöin lopputuotteet voidaan vain joko hylätä tai hyväksyä, joka johtaa väistämättä saannon heikkenemiseen. Näin raaka-aine ja oikea tuote eivät kohtaa kuin satunnaisesti. Sahojen näkökulmasta tilanne on ongelmallinen. Tukki voidaan sahata vain kerran. Raaka-aineen tehokas hyötykäyttö edellyttää tiedon tukin piilevistä laatuun vaikuttavista tekijöistä. Lasermittaukseen perustuvat järjestelmät tuottavat tarkkaa pintatietoa, mutta pinnan alla oleva informaatio, esimerkiksi oksaisuus, jää käyttämättä. Röntgenteknologia on ainoa ainetta rikkomaton mittaustekniikka, jonka avulla tukin sisätieto saadaan tehokkaasti mukaan lajitteluun. Röntgenkuvantamisella tarkoitetaan pääsääntöisesti tukin läpivalaisua ja yksittäisen röntgenkuvan tulkintaa. Röntgentomografiassa 2 tai useamman röntgenkuvan sisältämä tieto yhdistetään. 4 suunnan avulla voidaan muodostaa viipalekuvia läpi tukin. Vierasesineiden havaitseminen muun materiaalin joukosta on röntgenteknologian yleisin sovellus teollisuudessa. Sen avulla voidaan myös tehdä materiaalierottelua orgaanisten ja epäorgaanisten sekä metallien ja epämetallien välillä. Röntgensäteet vaimenevat eri tavoin läpäistessään eri alkuaineita, mahdollistaen myös alkuaineanalyysin. Sovelluskohteita on kaikilla teollisuuden aloilla.